There's no absolute. She tells me worship in the bedroom. The only heaven I'll be sent to is when I'm alone with you. Sui on niin samanhenkinen, niin mä luulen, että se tuntee sen, mikä mulla on sisällä, minkä mä niin kuin haluaisin saada ulos, niin kuin, että se voisi auttaa mua siinä. Suvi voisi auttaa totta kai kaikessa, mikä liittyy musiikkiin, että esiintymiseen. Eihän mulla ole niinku mitään sanottavaa, jos se alkaa neuvomaan jossain, että kaikki pitää ottaa vastaan, mitä siltä tulee. I think she's amazing. She has a lot of experience to offer with regard like to how the music industry works. I think she could also help me with my style because like after I've watched what she does, you know, like the kind of music, the pop music that she makes, I think is a style that I can identify with. So I think I could learn a lot from that. Ymmärtää, minkä asioiden kanssa mä painiskelen. Suvikin on ollut aikoinaan taustalaulaja, niin sitten Suvi ehkä ymmärtää, että siellä saattaa olla taustalla niin kuin suuri potentiaali. Jos mä Ja sairaan. Adrenaliini. Tosi hyvä versio. Hei, mahtavaa. Ja kiitos. Hyvä.